Kapinallisia on galaksi täynnä ja tarvitaan aina muutama hyvä api tappamaan kapinallisia. Mistä niitä löytyy? Kuka tää jätkä on? Mä oon maailman valtias. Me ollaan 2 avia Siviksestä. Ukko äänessä ja apa kameran takana. Me ollaan cruisella selvittämässä stadin övereimpiä ja flipanneimpia spotteja. Vain me 2. Ei kuvausryhmää, ei maalia, ei nuotteja, ei koreografiaa, ei rajoja. Tämä on Abi Ventures. Kruununhaka, Krönikkä, Krunis, Krunikka, myöskin Kruger. Rakkalla lapsella monta nimeä. Kruununhaka on koti muun muassa Sibeliukselle, Napoleonille ja Päivi Mattilalle. Vittu! No niin! Kruunuhaan nimi juontaa juurensa 1700-luvulle, jolloin Ruotsin kruunuprinsessan hevonen asusti täällä. Hevoselle rakennettiin tänne haka, jonka mukaan myös kruunuhaka nimettiin. Kruununhaka. Kruununhaassa sijaitsee myös hymyssä sui muisteltu kulttuurikoulu Sibelius Lukio. Globalisaation kylmä koura on myös ylettynyt tänne Kruununhakaan, jonka huomaa autojen liikkeestä. Ennenhän täällä vielä 20 vuotta sitten ihmiset ajoivat vankkureillaan pitkin katuja ja kolistelivat katukivetyksiä. Me ollaan kuultu opakaa, että täällä Kruununhaan Tervasaaressa asuu joku viimeisen nahkasukupolven edustaja. Ensimmäisenä kohteena Tervasaari. Me ollaan Tervasaaressa nyt sen poppamiehen jäljellä. Musta tuntuu, että oikea suunta on tonne. Hei, lähdetään takas, tää on ihan kuumottavaa. Ei nyt vittu, me mennään. Ei oikeesti. Ei. Apa. Kuulit sä jotain? Joo. Vittu me kyykkyy. Spottaa me. Tää. Perkele! Hei, tossa on aja reitti tonne. Ollaan pedon jäljellä. Poppamies on tuolla. Tule! Hei! Oh, hei! Hiljaa. Ihan hiljaa. Tuo se on. Ei saatana. Hiljaa. Mitä? Se on kadonnut tuolta. Mihin se meni? Mitä vittu? Mitä? Poppamiehelle pitää tarjota vähän palanpaiketta. Sitten poppamies pitää lahjasta. Sitä aina tykkää siitä. Tykkää meitä. Sitä on vielä piippuu. Se olisi kyllä epäkohteliasta kieltäytyy. Seuraavaksi hän tarjoaa meille ystävän merkkinä olevan piipullisen. Kerrotaan nyt. Kun mä muistin Ritola, niin kerran. Sitten. Meitä tuli paljon hengiä. Tuli Ritolaali, meistä tuli heimo. Tähän maahan. Mä kerran sammuin. Tähän maahan mä kerran sammuin. Hei, jäbä heitti niipit lähdevät kehiin. Tää jätkä tietää mistä.
Mitä helvettiä? Missä vittus mä oon? Sukka. Oi tossa. Ukko! Missä me ollaan? Missä me ollaan? Missä me ollaan? Mihin me ollaan menossa? Ukko! Älä vittu tuu tänne, vittu. Ei vittu oo hauskaa. Mä vittu tehdä mitä eilen kävi. Vittu oltiin hirveissä osissa kumpikin. Älä. Vittu mulla on ollut hirveä liskonisko tänä aamulla. Toivottavasti tulee jotain pöperää tai jotain, en mä tiedä. Voi vittu. Meni vähän myöhään eilen poppamiehen kerran tuolla Tervasaaressa. Päädyttiin nukkua tällaisen kivikolossiin tänne Kruununhaan keskustaan. Koska me ei päästä tänne joulukokeisiin, niin me kuultiin, että tuolla alakerrassa on jonkunnäköinen einesmesta, et eikä lähdetä tsiikaa sitä.